Tää on tää leffa. Joo, joo. Tämähän on tää, joo. Justiinsa, joo. Nyt sitten imuroidaan niin sootanasti. Niin sootanasti pistetään imuroida niin. Nyt minä voin myöntää, että olen kännissä kuin apina. Nyt olen kännissä kuin apina. Tilanne ei ole kuitenkaan vakava, mutta olen kännissä kuin apina. Se tuli sieltä ihan niinku meidän omaa kuskista, semmonen yön Timo saa. On. Täällähän vilkkuu iloinen data. Luonto. Kyllä vihreätä nyt riittää, joo. Aurinko löytyy tuulta. Ja lämmintä piisaa. Varjossa on kyllä kylmä. Ei täällä kai joku jotain 20 astetta. 22 kai. Auringossa on sit sitäkin lämpimämpi. Tuoppi on aina tuoppi. Siellä se iloinen data vilkuttaa. Vilkku, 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 vilkku. Tulin tunti sitten hammaslääkäristä. Mitäköhän sitä jois? Ei ilmeisesti mitään. Kyllä nyt vituttaa. Nyt meinaa vituttaa. Kattokaa. Halkes toi remmi, perkele. Nyt vituttaa. Siitä se halkes, toi remmi. Mikäs tää on niin? Tähän on tällainen itketinneri. Palvelua Riihimäellä.
Älä ole liikuntavammainen. Joudut maksamaan. Mä olen näitä nyt varmaan joku puoli tuntia, tunnin jo kohta niin vääntänyt suoraksi. Vähän on pinnit mennyt vinoa, mutta tuolla on nurkas vielä yksi. Se on varmaan tullut nyt, kun mä oon käsitellyt noita muita. Mutta sinänsä alkaa näyttää aika hyvältäkin. Et, joo, on tos vielä muutama. Niitä tulee koko ajan lisää, kun ei tohi oikein nähdä. No niin, tiukas. Tässä on itse asiassa vähän enemmän vielä jäljellä. Mutta on toisen mä oon saanut jo melkein valmiiksi. No tämmösiä löytöjä. Kannattaa joskus noita nurkkia vähän siivoilla, niin sieltä saattaa löytyä. Mä löysin isolla ja levykkeitäkin. Nyt pitäis keksiä jostain joku diskettiasema. Näissä saattaa olla jotain mielenkiintoista ja kivaa. Tuomä. Kuka muistaa? Kertokaa. Onpa äärimmäisen tylsää, kun nämä vaan toimii. Siis, ei tässä nyt oikeastaan hirveemmin ylläpidettävää. Tuolla verkossakin palvelimet pyörii. Ja täällä kaikki on automatisoitu. Tähän alkaa käymään tylsäksi. Mutta ne toimii. Kai se on hyvä asia. Ai. Kahvia. Kohta alkaa sukat pyörii jaloissa Batmanin lailla, jumankauti. Jumankauti, täällä on Batmania. Jumankauti.